Helsingin ranskalais-suomalaisen koulun neljäsluokkalaisten pitkä urakka alkaa olla loppusuoralla. Viime vuodesta lähtien oppilaat ovat tutustuneet mehiläisten elämään ja valmistaneet siinä sivussa yli 30 kiloa hunajaa. Koulun takapihalla suoraan rehtorin ikkunan alla surisee noin 160 000 mehiläisen yhdyskunta. Kun se mehiläiset tekee sitä hunajaa, niin aina kun meidän pitää hakea se, niin meidän pitää käyttää noita suojapukuja, että ne pistää meitä. Mehiläisten ympärille on rakennettu oppiainerajat ylittävä kokonaisuus. Luonnolle tärkeitä pölyttäjiä käsitellään esimerkiksi biologian tunneilla. Mun mielestä oli tosi kiinnostavaa, että mä en ennen tiennyt, että noi mehiläiset myös auttaa marjoja kasvamaan ja hedelmiä, kun ne pölyttää sitä. Teknisen työn tunneilla oppilaat ovat rakentaneet kehikot, joihin mehiläiset keräävät hunajan. Nämä on näitä paloja niistä mehiläisten pesään tulevista jutuista. Sitten kun tämä on valmis, tästä tulee niiden mehiläisten sellainen, mihin sitä hunajaa syntyy. Kuvaamataidossa koululaiset suunnittelevat purkeilleen etikettejä. Mehiläisiin ja hunajan liittyvä opetus tapahtuu ranskan kielellä ja ranskankielisten opettajien kanssa. Kaikilta luokilta arvotaan niinku yksi etiketti. Meillä sanottiin, että pitää lukea, että se on meidän koulun, eli Helsingin ranskalais-suomalaisen koulun hunajaa. Ja sitten ainakin mulla lukee myös ranskaksi. Helsingin ranskalais-suomalaisessa koulussa hunajaa valmistetaan nyt jo toisena vuotena peräkkäin. Valmis hunaja myydään ja tuloilla rahoitetaan mehiläistarhauksen jatkoa myös tulevina vuosina. No siinä näkee, niinku, että miten ne mehiläiset niinku tekee sitä työtä ja sit siinä näkee kans, että et miten se luonnollinen hunaja sit niinku oikeesti niinku tehdään kaikki, niinku, otetaan pois noista ja silleen.